Elikkä se on nyt matka Turkuun sitten. Ja joo. Ensimmäistä SM-rallia ja saas nähdä mitä tulee. Ollaan puolesvälis matkaa ja aurinko paistaa, sehän on komeeta ja tuulilasi on paskainen, mutta ainakin sieltä aurinko näkyy jostain välistä ja jep. Ei sitä, palataan Turussa. Joo, tosiaan. Saavuttiin hotellille, tai siis saavuin, ja onhan tää jees. Eihän tässä ole niinku mitään vikaa. Tää on ihan nätti. Kylpyä tuskin käytä, mutta se on ihan hyvä olla. Sitten tein jo pienet renovationit. Sängyt vähän erikseen. Mä kaipaan miespuolesta läheisyyttä. Mä oon ehkä vähän tylsä siksi. Mut joo. Ja näkymä on mun mielestä oikeesti ihan kiva tälleen niinku Suomen mittakaavassa. Kansainväliset markkinatkin saatiin tonne alas. Ei tarvitse kauas lähteä etsiä iltapalaa. Joo, mun mielestä on oikein mukava huone. Tännehän voisi tulla joskus uudestaankin. No nyt mä tosiaan kuvaan puhelimen kameralla, makaan sängyssä. Noin tunti siihen, että lähdetään huoltoparkkiin ja vedetään ajovermeet niskaan ja lähdetään sitten tossa vähän myöhemmin reitille. On nuotti tehty ja siitä jää kyllä hyvät fiilikset. Ja tuntuu, että kyllä osaa niinku homman, mutta katsotaan miten se siirtyy tuonne pätkälle sitten. Innolla odotan. Mutta kyllä jännittää. On niin toinen kisa ikinä ja SM-kisa vielä, että joo, osas nähdä. Okay, and a couple of words in your own language. Katsed olid head. Ma natuke olen üllatunud, et nii palju...
Ari Koponen, Karttunen, kun Severi Jokioinen kuvissa. Morjesta Toni. Pari pätkää ajeltu pääosin asfaltilla. Mitkä on fiilikset? No ihan hyvät fiilikset just siihen nähdä, että tosiaan ensimmäinen SM-ralli ja toinen ralli kokonaisuudessaan, että heti kun luottaa siihen pitoon, niin kyllä se tekeminen sieltä tulee. Tästä on hyvä jatkaa huomiseen kuin soraa, että se on vähän enemmän mun juttu, että en mä asfaltin hirveästi ajanut, että täytyy nyt vähän tekosyyt niin kuin suomalaiseen urheilukulttuuriin kuuluu niitä sanella. Että. Mutta täällä ei voi vielä ainakaan syyttää tuomaripeliä. No sitä ei voi syyttää vielä. Kyllä, mutta ei mitään. Huomenna lähdetään sitten soralle. Mitkä fiilikset siihen? No siitä on kyllä superhyvät fiilikset siinä mielessä, että siellä mä oon enemmän ajanut ja ainakin sinne tuli hyvä nuotti. Tuli tännekin, mutta asfaltti ei se ollut mun juttu. Jännityksellä odotamme huomista. Kiitos. Kiitos. Vittu! Oot sä kunnossa? On. Uusi kausi lentoturmatutkintaa alkuajoissa. Ja tänään me pureudutaan tällaiseen Ford Fiesta merkkiseen lentokoneeseen. Ja no, tässä nyt on suurin osa palasista. Eli yllättävän vähän. Siinä on takapuskuri. Pientä vaurioa. Takarengas hyppäsi vanteelta pois. Peili lähti irti vasemmalta puolelta, oikealta puolella ihan ehjä. Sitten tuli pala Turkuun mukaan. Edelleen kosteet. Joo. Ja konepelti, molemmat lamput. Turbon jäähdytin. Vähän muuta hilpettä. No etupuskuri, ottanut vähän kyytiä. Mut hei, tavallaan näin vähillä. Ei paha.
ollaan tyytyväisiä, että huonossa tuurissa kävi myös hyvä tuuri. Joten, joo. Joo. Mitä paskaa mulla on naamassa. Ikävä. Mutta joo. Pölyinen se on. Kori ihan kunnossa. Vähän peltiosia vaihtaa. Hyvä siitä tulee. Opittiin paljon. Ja että opittiin myös se, että ralli ei aina ole sellaista, että sä menet sinne pätkältä pätkälle, vaan sieltä joutuu välillä venailemaan. Ja kyllähän se sekoitti vähän se. Hirveä nälkä tuli ja kaikkea, mutta parhaamme tehtiin ja näin meni tällä kertaa, mutta siitä voi olla tyytyväinen, että ainakaan ei silleen himmailtu, että niinku tulos tai ulos. Ja no, ulos. Niin. Mutta joo. Kiitos kun katsoit ja painahan vaikka yläpeukku. Ihan vaan vaikka vahingon ilosta. Mutta joo, kiitos. Moro moro.